niin. Siitä se nyt lähti. Kevyillä rinkoilla. Siis alle 30-sille. Äijät lähtee vaeltaan. Äijät lähtee vaeltaan. Tietä pitkin. Ei pitäisi eksyä. Ei muuta kuin harripossun metsästykseen. Ei kun mun menoksi. Täällä on ihan selkeästi jo ruska alkanut. Yllätti, että on näinkin keltaista. No niin. 1,5 kilsaa takana ja ensimmäiset sateetkin jo. Ei tarvii enää niitäkään pelätä. Eessäpäin sitä sataa aika urakalla, että turha sinne on kiire. Joo, ei muuta kuin jatketaan matkaa. Nousu. Mut kyllä sit alkaa olemaan jo vähän maisemaakin. Että pitää muistaa nostaa välillä katse tiestä. Joo. Jatketaan sitten taas tonne ylämäkiin. Se vaan paranee ja paranee. Sillä ei oikein voi minkään. Mut ollaan me kyllä ylemmäs tultukin. Koko ajan. Jaksaa. Tulee muuten testattua saappaita tommosin reikkiin. Ja riittääkö varsi? Joo. Se olisi tauon paikka 8 kilsaa. Takana ja 2 tuntia about. No niin, se on ruska ohi ja lehdet maassa. Kohta tulee varmaan lunta. On. Se on sitten Saitsijärvet. 2 pullukkaa on päässyt ekan päivän etapin perille. Toiselle pullukalla vähän rankempaa. Näin. Mitä tästä nyt tulee? 4,5 tuntia ja 16 kilometriä. Tietä pitkin. Ylämä. Mut ei se mitään. Mennään näin. Huomenna jatketaan. Kävelyä siinä. Tänään rokkaruudussa makkarasipattia. Tai siis ainakin makkaraa ja nakkimestari pataa. Siinä on päätseffi ja tässä on sitten maistelija. Majoitus pystyssä ja ulkona roimii vettä, joten nyt naatitaan. Ja alkoholia emme käytä tällä reissulla, joten meillä on 0,0. Todi. Ei muuta kuin ruoan oottelua. Hyttysten hätistelyä. Venenouto. Tuolta jostain sitten tullaan viikon perästä ja kohta pakattaa kamppu, että lähdetään tänne suuntaan. Ei tääkään huonolta näin. Mitä läksit? Häh? Mitä äijä? On kyllä komeet sarvet. Tuutko morjestaan ihan? Mitä kuuluu? Vähän sulla on noin sarvet tosta eestä ristis, että... Terve.
tuttavuutta haluaisi tehdä. Paikallinen ruohonleikkuri. Tai siis heitä ruoho. Paljon tästä matkaa? 5 metriä. No niin, vähän sen on 5 metriä, niin. No niin, heppa, kiva kun kävit. Laitteet tallentaa, ei tarvitse somettaa. Koska ei ole internetti, internetti puuttuu. Mut teltta kasassa ja tavarat pakattu ja mitään ei jäänyt, joten lähdetään menee. Lähdetään harripossumetsälle. Mitä tässä on? 10. Niin, 10 kilometriä ja 5 tuntia siihen, kun luvat alkaa vai? Kyllä. Totahan pääsi siihen kiviäkin pitkin, jos menisi vaikka... Tai sit ei. Meillä on tässä Joan ylitys. Ja aikamoista mukulaa pohjassa. Mä pääsisikö tosta suoraan? Pääsis varmaan. Pitää yrittää. Polun metsästystä. Tästä se jostain pitäisi lähteä. Tuolla menee joku pieni polku, kai me sitä mennään. Mitä vaan. Joo. Tonne. Tähän me päädyttiin. Tälle polulle. Mihin se nyt meni? Sinne. Tää on taas semmonen perinteinen, että 10 haaraa ja yksi on poronpolku ja yksi jää kiinni puuhun. Ja kattellaan kohta karttaa, missä pitää mennä. Se eilisen autotien jälkeen tämmönen mukamas polku on vähän niinkö, että mennäänkö me oikein siellä vai täällä. No suunta suurin piirtein oikein, meidän täällä polulla olla. Joo. Nyt näyttäis polulta. Nytkö me löydettiin se oikea polku? Tuollahan se menee pitkin tuolta reunusta. Joo, ja mönkkärillä menty tuolla. Ja tää on varmaan se. Mutta äsken oltiin tossa joen tasossa. Onhan tässä taas noustu. Täällä on joku tämmönen turisti ottamassa kuvia. Tuolta me tultiin. Ja tuonne me mennään. Kyllä tässä joutuu ihan oikeesti kiipeämään ja laskeutumaan. Rinkkasillä sitä on ihan tietää tehneensä. No niin, keskitetään taas homma. Kamera pois. Los Mäki. Oi, oi, oi. Harripossun kutsun kuulee jo melkein 6 kilometriä enää. No niin, täällä ei ole mitään nähtävää. Välillä tällaista maastoa. Onneksi on polku. Löydettiin sauna. Täällä on saunatauko. Siellä on joku joki. Voidaan pullot tyhjäksi ja täytetään vedellä. Heipsan keikkaa. Tunturilähetys. Tää joku korjaa housuja. Ei näin. Ei. Niin mulla on edes isät housu. Puolen välin krouvi pitää vähän pidempää taukoa.
sanottava niin, että ei se helppoa, mutta on se palkitsevaa. Kohta sitten nähdään, saadaanko harripossuja. Meillähän on vielä aikaa monta tuntia menoa. Kuuluvat alkaa. On. On tunteja. Ei hätä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kamera on polulla. Ja. Yritetään. Tässä tää meidän oikopolku ja yhdistyy tuohon viralliseen polkuun. Tässä virallinen polku näyttää tuolta. Eli aika hankala löytää. Eli polku ei mene ihan kartan mukaan, mutta joo. Jatketaan tästä. Meillä on semmonen 3 kilsaa jäljellä ainakin. Meillä on pihalla lämmin, kun ei tuule ja aurinko paistaa. Välillä pikku tuulahdus sentään. Kohta sataa. Siellä on sateenkaari. Aika iso kyllä. Paksu siis. Dori! Vaja ja onko jopa huussa? Mun mielestä siellä piti olla. En ole varma. Oi että on nyt komeeta. Nyt on komeeta. On komeeta. Siinä on se meidän. Joo. On komeet. Ja on tila. Pääsee istumaan. Oi, ei pääse. Otti reppu kiinni. Koeylitys. Lähtee kivet jalkoja. Kohta muutkin kivet märkään kuin joensa. Niin. Luvat alkoi 10 minuuttia sitten. Mä olisin ollut valmis kyllä. Mut ehkä se ei nyt olisi syönytkään vielä tuota. Paastohetki menossa. Ei muuta kuin laitat sen nyt siihen siiman päälle, että ne kaikki. Mä en tiedä minkä. Noniin, siitä se sitten lähtee. Luvat on ollut vartivoimassa ja eka heitto tulee ehkä kohta. Katsotaan kuin käy. No. Hyvä! No niin, sit miekin voin alkaa kalastaa. No niin, ja eka harja varmaan 20 heittoa. Vähän on pieni. Pitää vähän vielä. Tästä ei voi sanoa, että harri possu. Mut potkua on hyvin. Joo. Mitä niitä löytyy? Ai kun meillä on kaunis ilta. Hyvä kalastella. Kun ei vaan katso tuonne toiseen suuntaan, mistä se tulee se sää. Kohta kastut. Näyttää pitää
pikkutauko ehkä. Laavutauko. Sokeritopan veljekset kävi kalassa. Saatiin taimen ja 3 harri. Nyt piti lähteä pitää tauko, kun oli salamia taivaalla. Joten pikkutauko ja katsotaan sitten uudestaan. Hyvä on kalapaikka. Minäkin sain kala. Pieni. Oli pahasti kiinni. Joo. Eihän sulla noit. Oh. Tarkoitit siis pihtejä? Semmonen sinne haavi eksy. Pitääpä irrotella ja laskea takaisin, kun näyttää vielä olevan alle 50. On täällä kalaa. Ei huono. Semmonen aamu. Ei ole turhaa pilviä laita. Ei ole päivät pelloksi. Tänä iltaan siis 6 saakka kalastusta ja sitten meillä olisi siirtymäpäivä ja seuraavat kalvot olkos huomen kello 18. Ei ole vielä suuri harjusrekisteriin päästy. Aamus oli ihan hyvä nukkuu, kun eilisen sateen jälkeen laittanut pressut tuolta eteen. Auttoi myös aamuauringon paisteeseen. Mutta onhan se komia joki. Lähdetään kohta sitä valloittamaan aamupala ja lisää kalastusta. Joo. Äsken nähtiin tossa, tai ja taistelutoveri näki tossa noin. Oho, kunnon loikan. Harjus, 40 senttiä ainakin, hyppäsi niinkö karkuun. Ja nyt kokeillaan, katsoa mitä siellä on. Harjussa ainakin pitäisi olla. Toi jojella leveyttä ja myös matalutta. Ei tarvitse kalastaa. Noni, eka vuorokauslupa käytetty. Varmaan noin kello 20 harria ja kymmenkunta taimenta. Ei mitään isoja, suurimmat molemmista 4-2.
Samalla käytiin vähän katsoa huomista reittiä ja todettiin, että ei ole mikään helppo päivä tiedossa. Että pari vaikeaa suota rinkon kanssa pitäisi ylittää tai kiviä hyppiä. Että semmosta olisi huomisilla. Nyt vähän ruokaa, lepoa ja huoltoa. Ajoissa nukkumaan. On tyhji. Paremmassa kunnossa kuin tullessa. Eikä edes sotkettu seiniä. Meteorologi etsii meille sääennustetta. Saatiin vinkki, että tässä kohtaa voisi kuulua puhelin, mutta ei ainakaan Elisa. Joki menee siis tuohon. Tässä polkua pitkin vaellellaan rinkat selässä, kun minkä näkyy. Joki ei ole kaukana, mutta miehet oli ihan puskassa. Positiivinen juttu, että on täältä hirvikin mennyt. Äsken just taas tuin hirven saisseen. Kai me yritetään rantaa tässä ja sit voidaan vähän juuakin. Nyt tää homma meni ihan kivilleen. Eli vaihdettiin puskasta kivipomppimiseksi. Puorikauriit lähtee nyt. Ei kun menot. Tällä kertaa rannan ylitys, tai joen ylitys olikin tällainen lirun ylitys. Näistä mä tykkään. Loppuretkin haasteet. Jokivartta ja alkkoa. Tämmönen kiva suvanto. No niin, tämmönen helppo välipäivä, että piti olla semmonen 4 kilsaa ja pari tuntia. Nyt ollaan menty mun kellon mukaan 9 kilsaa ja 4:40. Mut mennään kyllä alkuperäistä suunnitelmaa pidemmällekin, että mut helppo välipäivä. Illalla kalaa. Aina välillä tuntuu, että noustaa vähän liikaa tosta juhlasta. Täältä se polku meni. Mm-hmm.
Taskalassa. Tänään päädyttiinkin laavulta laavulle. Alkuperäinen suunnitelma on ihan jotain muuta. Vähän harmittaa, että hyvät kalaverit oli matkalla, tai siis on jopa paremmat. Yritetään nyt näin. Hyvää huomenta, rakkaat katsojat. Aamukalan aika. Kello on jotain 5, vähän yli. Tämä matkalla 6. Katsotaan, onnistuisiko vähän isompi. Pientä on tullut tähän mennessä oikein urakka. Taas täällä, mutta nyt kyllä viimeistä kertaa. Tonne Kukkolalle pitäisi tänään kiivetä, joka nyt näyttäisi olevan ihan pilvessä. Tai sumussa, tai jossain. No ei annettu periksi vielä. Tää paikka ainakin kokee. Keli muuttuu nopeasti. Sateen tuoksu. Ei ne kalata kotona. Tai sitten ei ole vaan keksitty, mitä ne vetää aamupalaksi. Ei kelpaa sama kuin iltapala. Eikä lounas. Eikä päivällinen. Ja täällä on kylmä. Kylmä ja kosteen tuuli alkoi saman tien. Meni aika uskaseksi kirja. Katsotaas, minä vedin yhteen paikkaan. Mutta pahasti näyttää, että ei tullut suurharrimiehiä meistä. Paljon tuli kaloja. Todella paljon. Thank you.
siihen. Aamulla ei ollut nälkäisiä kuin 2 pullukkaa. Tultiin aamupalan tekoon. Sen jälkeen pitäisi pakata kimprut ja kamprut ja ylittää kalkoa. Näillä mennään tähän päivään. No niin, se on leiri purettu ja lähteet kuja vailee, ei kun menoksi. Siellä on jo suorituksen tallentaminen aloitettu. Kyllä. No niin. Hei hei, lähdetään sen. Tää oli se päivä, kun piti tarjota hulppeita maisemia ja kopterin ylilentoa ja tunturin vallotusta ja muuta, mutta säätähän me ei voida valita, niin siirrytään ne toiseen kertaan. Nyt on semmoista kosteaa tuulta ja näkyvyys paikoin 100 metriä, nyt on vähän enemmän. Mutta ylämäkeen saadaan mennä. Jatketaan sinne. Ei kun menoksi. Tässä on teille sumutus ja huiputus. Huippu on niin sumussa, että me sumutetaan, että me ollaan huipulla. Kaikki on harmaata. Ollaan suurin piirtein polun korkeammalla kohdalla. Ihan vähän se vielä nousee tuossa, mutta kohta lähdetään alaspäin. Pyörii. Mikäs geologi se sieltä tulee? Löytyy. Kurkataan autiotupaan. Täällä on puut valmiina. Sänkyä on. Mikä tää on? Eteet. Ollaan täällä. Haminat ja nuudelit ja kaikki. Ihan hieno. Yllättävän valosa. Vessakin on testattu taistelutoverin toimesta. Sitten olisi edessä 100 metriä nousua ja 100 metriä laskua seuraavalle taukopaikalle. Nyt puhutaan korkeusmetreistä. Tuolta me tultiin, hei nyt alkaa näkymään. Vautsi. Voi vaan ylämäki. Vähän. Ja vähän enemmän. No niin. Nyt on taas näkymää, kun hetkeksi kirkastuu. Tuolla varmaan on jo käsivarren ääreen erämaata. Nyt ollaan jo aika lähellä. Vielä ei olla päästy. Parikymmentä metriä vielä nousua ylöspäin. Hetki tasasta ja sitten kales. Jossain kaukana siitä hiekkakasan luona oli se autiotupa. No nyt on tuttu paikka. Eka illan vedenhakupaikka. Ollaan molemmat päässyt tänne. Elikkä 15 takana. Pari tunturia ylitetty. Nyt te ois 16 autolle pääosin alamäkeä. Otetaan vihreää taikajuomaa ja syödään ja jatketaan matkaa. Hei hei! Täältä sitä löytyy ihan vahingossa. Vaikka kuinka paljon.
Vähän on hailakka, mutta... Kyllä kannatti tääkin reissu. Kaipasin juomaveden tästäkin olisi voinut saada, kun lähde pulputtaa vettä kaikunaan. Nyt äijät vähän väsyjä. Vielä olisi 5,5 autolla. Mitä meillä on takaa? 25 ja pari tunturiylitystä. Jaksaa. Haluu eroa näistä saappaista lähinnä. Noni, nyt teki pulleet pojat sellaisen urakan, että hohoja, ei usko itekki. 31 kilsaa ja 10 tuntia, pari tunturit ylitettiin. Nyt on kyllä ihan rikki, mutta ei se mitään. Ollaan ajoneuvolla.